Näin. Tämä ottelu on potkaistu käyntiin ja näin lähdetään Valencia pystyy. Tuko pudot ei, vaan Tukolla pallo ei ole nyt, vaan sieltä tulee laukaus ja se on itse asiassa Siero, joka kokeilee. Ja nyt Olinik menee. Ja vähän on kuule tuoksahtaa käden. Tuomari Viljan näyttää, että olkapää. Se on. Ei se nyt kaukana kädestä ollut, mutta oli kai se sitten olkapää. Rohkeasti Reguero tuli vastaan tilanteessa. Pakko oli nimittäin. Sieltä oli kyllä tulossa Denis Olinik. Katsotaan nyt, mihin se osuu. Hyvyyttä, että hän tulee tilanteessa vastaan. Muuten he olisivat olleet kahden. Nyt katsotaan, mitä tulee tästä. Siitä tulee ottelun avausmaali. Näin siirtyy sitten SJK tässä ottelussa johtoon ja Järvis tekee maalin. Se oli nopeasti tehty sitten, kun se paikka tulee. Ja se on Järvisin kauden kolmas osuma. Tämä ottelu on tilanteessa 0-1. Ja katsokaa, tuikkaa pallon oikeaan laitaan. Siero ja sitten pystysyöttö. Siellä tavoitellaan jälleen Tukoa. Pallo pysyy SJK:lla. Tuko ja Järvis tulevat sieltä jälleen laukaus. Tällä kertaa meni vasemmalta ohi. Kestää. Ja nyt se pallo tulee siihen keskelle klingalle. Ja sitten pelataan kyllä melko huolimattomasti. Tukolla paikka, Tuko, ja loistava on Requeron torjunta. Siinä oli 2-0 enemmän kuin lähellä, mutta nyt kyllä Lahti pelasi todella hölmösti tämän tilanteen. Katsokaa omasta heitosta ja yhtäkkiä onkin Tuko tällaisessa paikassa. Requerolta kuitenkin iso torjunta. Ottaa jälleen pitkää vauhtia, joko nyt tulee sitten se pitkä heitto, jota äsken ei tullut. Kyllä tulee ja vaarallisesti tuleekin sinne maalin eteen, vieläkin on säpinä ja pallo menee sieltä maalin katolle. Ne törmäys on molemmat pelaajat, siellä on Murillo. SJK-pelaajista pyörähti oikein kunnolla, mutta on jo mukana ja painaa sinne, saa pallon. Tässä on sitten SJK-paikka. Sitten Tuko. Vähän pehmeä tuollainen sisäsyrjäohjaus. En tiedä, osuuko se Requero vai osuuko se johonkin pelaajaan. Tästä se nähdään. Tuosta tuo laukas. Kyllä se osuu pelaajaan. Erinäköinen FC Lahti on kyllä tullut tähän toiselle puolelle. Arkivuo. Syöttö tulee ja hyvä syöttö onkin. Ja nyt on paikka ja kansi pistää pallon reppuun. Tämä ottelu on tilanteessa 1-1. Että kun se pallo tulee sinne yli, kansihan vain sutaisi sitten maalin edestä pallon sisään. Kun se hidaste saadaan sitten, kun peli on seis ja sopiva hetki. Nyt katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Nyt tapahtuu sellaista, että Olinik ottaa pallon, on Reguerekos. Kahdesta nostaa ja nyt katolle menee. Katolle menee. Täytyy sanoa, että tästä vinkkelistä, mistä katsoo, niin oli kyllä ihan varma, että sehän menee komeasti Requeron yli. Tavallaan tekikin, mutta se toinen oli paitsi. Nyt Sösi Markkula ja Es tulee. Tulee rajusti, häviää tuo pallo, mutta ei se ihan kansikan jalkaan jää. Boksa levittelee siellä käsiään, että mitä tässä oikein tapahtui. Ja sitten lähtee, nyt tulee melko korkea, mutta se on tarkoitus, koska siellä takamies on. Ja sitten oli nyt alas, ampuu ja onko tolpassa? Taitaa olla tolpassa ja lisää tulee siellä. Requero torjuu ja vielä pomppii. Asenoon ei pääse laitaa pitkään ja nyt katsotaan, osuuko se tolppaan. Tuosta oli nyt, kyllä se tolppaan osuu. Katsotaan, pysäyttääkö Arkivuo sitten Håkansin. Kyllä. Henningfull. Ja siinä Asenoo on. Hakee menee nurin, mutta Viljanen. Viljanen näyttää, että ei muuta kuin ylös. Ja jälleen huudetaan. Ja nyt kun sitten pilli soi. Ja katsotaan, mitä tästä sitten seuraa. Onko rike tapahtunut rangaistusalueen ulkopuolella tämä? Kyllä, Lahdelle rangaistuspotku. Rankkari tulee ja tässä nähdään
Siinä Virta ja rangaistus on raja, ei näy, mutta nähdään se, että pallo ala nurkkaan, asen on. Ja näin Lahti siirtyy 2-1 synnyn johdosta. Kova, loistava, hyvä laukaus ja se on hänen kaudenneen 4. Tätä itse tilannetta voidaan tietysti katsella montakin kertaa. Puhun nimenomaan, tämäkö oli sitten lopullinen ratkaisu, kyllä näin, Petri Viljasen pilli soi, Lahti voittaa 2-1.